Mutta siitä uskoon tulosta, mä oon siis syntynyt täällä Kankaanpäässä 42 vuotta sitten. Seis, ottakaas nyt. Elikkä täytyy vielä sanoa ennen kuin aloitetaan, että tässä on siis Laura Rantanen Kankaanpään vapaaseurakunnan tilaisuudessa. Ja mun käsittääkseni tämä ihminen, joka tässä videolla uskontulostaan kertoo, niin ei ole mikään sen suurempi julistaja ja aktiivi. Eli hän on kaiketi jossain määrin nyt kuitenkin joku rivijäsen sitten, niin hän on toisin sanoen enemmän uhri kuin rikollinen, jos hän sanoo tai tekee jotain tyhmää. Ja mistä mä tiedän, että onko hän noista kumpikaan, koska en tunne ihmistä enkä katsonut hänen tuotantoaan sitten muuta kuin tämmöisen yhden todistuspuheenvuoron. Eli hän saattaa olla vaikka Suomen normaalein kristitty ja sitten hölmöilee vain yhdellä alle 10 minuutin videopätkällä. Eli tuomitaan asia, mitä hän tekee ja sanoo, jos siinä on jotain tuomittavaa. Ja ymmärretään, että ihminen voi olla silti ihan normaali ja järkevä ja mukava ja vaikka ihan terveellä tavalla kristittykin, mistä sitä tietää, mutta mennäänpä asiaan. Ja mulla ei ole mitään dramaattista lapsuustraumaa tai mitään, siis mä elin hyvässä perheessä ja ei ollut ikinä, mä en ole ikinä nähnyt vanhempien käyttävän alkoholia, mä en muista mitään sellaisia. Mua ei ole kiikutettu hoitoon, mutta pappilan kerhoon. Ja Pentti pappa hoiti mua sitten, kun äiti meni töihin. Mummu istuukin tuolla ja äiti, mutta pappani on jo edes mennyt, niin pappa Mitsubishi Coltilla kuskas mua 600 metrin koulumatkankin, ettei vaan satu mitään. Että tuota, on kyllä niin kuin, ei ole mitään sellaista syytä tavallaan, miksi mä olisin kokenut sellaista vetoa niin kuin Jumalan puoleen. Hän kertoo, että hänellä ei ole mitään dramaattista lapsuustraumaa, eli ei ole mitään syytä, miksi hän olisi kokenut vetoa Jumalan puoleen. Ja näin niin kuin ohimennen kuunneltunahan tämä nyt ei kuulosta kauhean niin kuin silleen rajulta, että joku sanoo noin, mutta todellisuudessa se on. Eli tämä on kuitenkin pitkälti semmoinen puheenvuoro, missä Laura siis esittelee itsensä ja kertoo itsestänsä. Ja minä en tiedä mitään muuta kontekstia, mitään muuta sellaista yhteisöä, jossa olisi normaalia aloittaa esittely vähän niin kuin pahoittelemalla sitä, että ei ole kokenut traumaattista lapsuutta, kuin tämmöinen karismaattinen kristillisyys. Ehkä semmoisia yhteisöjä on, mutta niin kuin lähinnähän tosiaan niin kuin kerrotaan yleensä no, jostain muusta kuin itseään esitellään, eli karismaattisen kristillisyyden narratiivin kuitenkin rikkoo tietyllä tapaa se, että ihminen on elänyt onnellisen lapsuuden ja nuoruuden ja on niin kuin jotenkin tasapainoinen ja järkevä, niin sitä täytyy jotenkin selitellä ja pahoitella, eli oletetaan, että täytyy olla joku ekskriminaali ja hullu ja murhaaja ja ryöstäjä ja nisti, että olisi niin kuin normaalia kääntyä hellun tai uskoon, niin hänen täytyy tuossa tosiaan oikein niin kuin selitellä, että se on niin kuin poikkeuksellista hänen mielestään, että hänellä on terve ja turvallinen lapsuus. Ja niinhän se ehkä vähän on tosiaan helluntailaisuudessa, että itsekin on siis entinen helluntailainen, älkää loukkaantuko tästä niin paljon, mutta helluntailaisuus on tyhmien ihmisten valeuskonto. Eli siihen ei käännytä samalla tavalla kuin vaikka Jehovan todistajuuteen, eli viisaiden ihmisten valeuskontoon sillä lailla, että joudutaan oikeasti järjestelmällisen semmoisen aivopesun kohteeksi, mikä perustuu informaatioon ja sen käsittelyyn, vaan helluntailaisuuteen minä ainakin käännyin vain siksi, että olen ihan hirvittävän tyhmä. Uskoin kaikki, mitä mulle sanottiin, ja kaikki valeihmeet ja kaiken sen huuhaan uskoin. Ja se on ihan vaan tyhmyyttä. Niin tyhmyyttä tietysti löytyy enemmän sellaisista ihmisistä, joilla on päihdeongelmaa, traumaattista lapsuutta, jne, matalaa koulutusta, jne. Minulla on itsellänikin siis valtava kirjo sellaisia ongelmia, mitkä on helluntailaisille tyypillisiä, että ei ole tarkoitus niin kuin tuomita muita ihmisiä huonoksi, vaan myös niin kuin itseni. Mutta siinä, niin kuin tuo Laurakin siinä lopuksi sanoi, että ei ollut siis sen normaalin lapsuuden takia mitään syytä, miksi olisi jotenkin kokenut, sanoko, että kokenut vetoa Jumalan puoleen vai miten hän nyt siis sanokaan, niin se on tosiaan normaali ajatus siinä yhteisössä, että Jumala on tämmöinen niin kuin terapeuttinen lässyllään Jumala, joka parantaa sun elämän ikävistä traumaattisista kokemuksista sellaiseksi rikkoon
rikkaaksi ja onnelliseksi, lämpimäksi, ihanaksi elämäksi. Eli ei mitään sanomaa siitä, miten Jumala on kuollut sinun syntiesi puolesta ja olet huono ihminen, joka ei Herralle kelpaa ilman tätä uhrityötä, vaan ihan vaan, että on tämmöinen lässyllää Jumala, joka haluaa sulle kaikkea mukavaa ja hedonistista onnea, niin semmoinen olisi niin kuin oletettavissa, että kiinnostaa semmoista ihmistä, jolla on traumaattinen elämä, niin sitten, no joo, äskeinen Lauran puheenvuoro liittyi semmoiseen, mutta jatketaan eteenpäin. Mä olin pienenä jo tosi semmoinen hengellinen ihminen, mä muistan, että mä olisin nähnyt enkeleitä ihan omin silmin pienenä tyttönä meidän takapihalla. Niillä oli erivärisiä vaaleita vaatteita ja ne kulki silleen niin kuin ringissä. Ja se oli semmoista aikaa, kun meillä oli vesirokko ja me oltiin tosi kipeitä ja isä istui siinä. Ja mä muistan, kun hän sanoi, että hänkin voi sitten rukoilla. Eikä sillä ei muuten oltu kyllä paljon rukoiltu, mutta mä muistan, että mä näin silloin enkeleitä. Joo, tuossa oli todellista videokuvaa siitä tilanteesta, jonka hän silloin näki enkeleitä nähdessään. Erilaisia ihmisiä, joilla ei ollut mitään sanomaa, mutta oli kaiken värisiä vaatteita, niin jotakoinkin tuolta se varmasti näytti. No joo, ihan se, että hän kertoo olevansa silloin jonkun taudin kourissa, niin ehkä se saisi saada meidät ajattelemaan sitten, että kyseessä on jotain aliluonnollista. En tosin ihan varma, tietysti jo. No sitten siitä, että kuinka moni ihminen vesirokon takia alkaa nähdä omiansa, mutta tiedä sitten tosiaan kuitenkin se, että jonkunlainen väsymys tai hurmostila tai fyysinen sairaus periaatteessa pitkälti liittyy aina tuommoisiin, että nähdään omiaan näin myös helluntailaisuudessa, että ei siinä mistään yliluonnollisesta ole kysymys. Ja myös se, että hyvin paljon Raamatun kanssa ristiriidassa on se, että ilman mitään syytä näkisit enkeleitä. Ei mun mielestä Raamatusta semmoista juttua löydy, että joku tyyppi olisi vaan niin kuin randomisti nähnyt, että jossain poukkoilee jotain henkiolentoja, vaan sillä on aina joku tosi tärkeä viesti sillä tilanteella, ja yleensä enkelit kommunikoi sen ihan sitten sanallisesti sen viestinsä, eikä myöskään ole semmoista lupausta, että meidän elämäämme kuuluisi kaikenlaiset yliluonnolliset kokemukset, mitkä olisi merkityksettömiä. Ainakaan Raamatussa ei siis tällaista lupausta ole. Ja sitten joku ajattelisi, että on ihan sattumaa, on elämässä asiat, mutta kun Jumalalle ei ole mitään sattumia, kaikki on niin tarkkaan suunniteltu. Mä lähdin opiskelemaan opettajaksi vuonna 1999, ja mut oli vahingossa laitettu siis väärään ryhmään, mikä oli tällainen ryhmä, missä oli opiskelijoita, joilla ei ollut mitään valmiita opintoja, eli ne lähti niin kuin ihan alusta. Mun olisi kuulunut mennä toiseen ryhmään, koska mä olin jo suorittanut osa. Mutta mä en halunnut enää vaihtaa sitä ryhmää, kun se oli niin mukavaa. Ja mulla oli sen takia vähän niin kuin hyppytunteja tyhjää kalenterissa, koska mä olin tehnyt tietyt opinnot. Ja yllättäen siinä ryhmässä oli esimerkiksi Pomarkusta tämmöinen Peltomäen Riikka, oikein kunnon helluntailainen ja helluntalaisperheen kasvatti. Ja sitten Niemisen Miikan, tämän papin pikkusisko Eeva-Mari, ja sitten siellä oli paljon uskovia, oli adventistia ja oli helluntailija Vapaakirkosta. Ja mä tutustuin sinne mä Jukkaan, tai jos joku tuntee Hannun helluntaiseurakunnasta, niin hänen pikkuveljen siellä. Ja ne alkoi kaikki kutsumaan sitten tämmöisiin hengellisiin tilaisuuksiin. Ja niin mä sitten aloin käymään siellä jo opiskeluvuosina, niin meillä oli semmoinen yhteiskristillinen porukka. Hän antoi siinä ymmärtää, että adventismikin kuuluisi kristinuskoon, mutta todellisuudessa se on vähän tommonen, sanoisinko, jälkikristillinen kultti. Jossain määrin adventisti ihmisenä, tietysti jos Jeesus on hänet pelastanut, niin on sitten pelastunut. Että tässä ei ole kysymys siitä yhtä hyvin mistä tahansa muustakin uskonnosta, jos ihminen siihen paperilla kuuluu, ihminen voi olla pelastunut, jos kuuluu siihen uskontoon jotenkin vähän niin kuin vahingossa tai paremman tiedon puutteessa tai sinne huijattuna, mutta adventismi ei ole kristinuskon haara. Ja tietysti kukaan ei ole pysähtynyt tätä sitten ajattelemaan sen pidemmälle, vaan
pistetään vaan ihminen sitten lavalle kertomaan, mihin kaikkiin ihmisiin hän on tutustunut. Semmoista on tuosta tämänkertaisesta todistuspuheenvuorosta siis paljon, paljon nyt leikattu sitten pois tätä videokoosteen tekoa varten. Eli hän kertoo nimeltä mainiten, mitä kaikkia mukavia tuttuja hänellä missäkin elämänvaiheessa oli, niin en millään ymmärrä, että miten miksi tämmöistä pitää seurakunnan lavalta kertoa, että varmaan kahvipöytäkeskustelussa kiva, että mitä kaikki yhteisiä tuttuja vuosien varrella tullut matkaan mukaan, mutta joo, siinähän hän siis kertoo, miten nämä uudet tuttavuudet sitten siellä uskon matkan alkuvaiheessa sitten kutsui häntä seurakunnan tilaisuuksiin, ja väittäisin, että sillä tavallahan karismaattinen kristillisyys nimenomaan jäseniä rekrytoi, eli niin, että pyydetään heitä seurakunnan tilaisuuksiin versus siis kristinuskon rekrytointi, kerrotaan ihmisille evankeliumia, niin karismaattisessa kristillisyydessä monesti evankeliumi jää sitten taka-alalle ja sen sijaan vaan kutsutaan sinne tilaisuuksiin, missä on se mukava ilmapiiri ja toivotaan, että mukava ilmapiiri vie sitten ihmisen mennessään. En kuitenkaan tehnyt mitään uskonratkaisua. Mä pyörin kaikissa mahdollisissa seurakunnissa joka paikassa mukana. Ja sitten mä tulin takaisin Kankaanpäähän töihin ja 2004 aloitin Jämijärvellä. Ja sitten taaskaan ei ole sattumaa, että meillä tuli sijaiseksi. 2003 menin töihin, 2004 tammikuussa tuli vapaakirkollisen perheen poika Tuomas Rantanen sinne sitten. Sitten me tavattiin sillä, että mä hain liimapuikkoja lainaan ekaluokasta ja siinä tarttui sitten mukaan semmonen joku muukikko liimapuikko. Liimaa tuntui sitten olevan vähän enemmänkin siinä. Mentiin puolen vuoden päästä kihloihin ja puolen päästä naimisiin ja se oli sillä lailla nopeaa toimintaa. Ensinnäkin hän kertoo, ilman että oli tehnyt uskonratkaisua, niin pyörinensä niissä seurakunnissa siellä jonkun aikaa, niin mikä siinä, miksi ei, niissähän on mukava ilmapiiri. Varmaan siellä on sitten kiva hengailla niissä porukoissa. Itsekin hengailin pitkään helluntai-seurakunnassa. Tosin sen jälkeen, kun olin tehnyt uskonratkaisun, mutta ennen sitä, kun oikeasti käännyin kristityksi. Eli no, se on vähän semmoinen eli siellä niin kuin ajateltiin, että on tosi kova juttu, kun rukoilet niin sanotun syntisen rukouksen, niin semmoisen rukoilin joskus teininä ja helluntaiseurakunnan nuorten illassa, ja sitten kaikki oli ihan, että jee, tämä on jo antanut elämänsä Jeesukselle, kukaan ei vaan vaivautunut koskaan kertomaan, kuka se Jeesus on. Ja siitä myöhemmin sitten monen ikävän vaiheen kautta sitten aikuisiellä sain todella kääntyä kristityksi ja oppia tuntemaan, että kuka se Jeesus todella on. Olin tosiaan siis täysin turha ja kadotettu ihminen siitä syntisen rukouksestani huolimatta. En tiennyt esimerkiksi, että Jeesus on ihmiseksi syntynyt Jumala ja että synnit saa kaikki anteeksi ja niin edespäin. Ei tämmöistä ollut mulle ehtinyt kukaan sitten niitä muutama vuoden aikana kertoa, kun hellareissa pyörin. Mutta hei, hänhän siinä sitten jatkoi tuossa sen äskeisen klipin loppupuolella vielä kertoen kaikista tämmöisistä kivoista parisuhteen vaiheista, niin tämäkin on semmoista, että mukava ilmapiiri varmaan, kun kerrotaan ihania rakkaustarinoita ja miten semmoinen pena siellä ja Lasse täällä ja Pirjo tuolla oli hyvin tuttuja ja niitä tapasi ja mukavaa ja yhteisöllistä jee, niin edelleenkin mun mielestä. Ja siis tämä on niin kuin kaikkien todistuspuheenvuorojen pointti pitkälti, että kerrotaan mitä kaiken maailman kivaa on tapahtunut ja yhteisiä tuttuja löytyy, niin jonkunlaista semmoista onttoa yhteisön rakentamista se on, että sitten yhteisö perustuu sille, että kaikilla on mukavia tunteita ja ollaan toisten kavereita, mutta se ei perustu sille, että ollaan kokoonnuttu ylistämään ylösnoussutta Kristusta yhdessä samaan pyhään kokoukseen. Tyylilleen uskollisesti tietenkin. Rantanen ei sitten kauan odotellut. Mä olin jo uhonnut kuulemaan opettajahuoneellakin, että kohta täällä on kaksi rouva Rantasta, kun siellä oli siis jo yksi helluntailainen ystäväni Maarit Rantanen. Niin. Terkkuja vaan Maarit Rantaselle. No ei vaan, en tunne tämmöisiä ihmisiä siis oikeasti. Mutta mun mielestä se on jännä, että hän, toi Laura siis tuossa, niin puheessaan mainitsi kyllä monesti, että kuka on helluntailainen ja kuka on vapaakirkollinen yms. Niin semmoisille mun mielestä annetaan iso
iso merkitys tämän tyyppisissä yhteisöissä. Siis itse, kun helluntailainen olin, niin pidin itsestäänselvyytenä sitä, että me helluntailaiset ollaan ne ainoat oikeat kristityt, eli että voikaan nyt muutkin kristitty olla, mutta jotenkin he on tosi, tosi viallisia. Ja nykyään siis uskon, että helluntailaiset on ainoat tosi väärät kristityt, mutta en usko kuuluvani itse mihinkään oikeaan, että he kristinuskoon, vaan olen vähän tässä kaikkien liikkeiden ulkopuolella ja pystyn hyväksymään miljoona eri näkemystä ja muutamia näkemyksiä sitten en pysty, kuten vaikka kielellä puhumisen noituutta tai mitä näitä nyt on, niin en ole vaan niin kuin tavallaan en ollut silloin, kun olin helluntailainen, niin en koskaan, kukaan ei pistänyt minua koskaan selkä seinää vasten niin kuin kyseenalaistanut, että hei, et uskoksä, että helluntailaiset on ainoat oikeat kristittyjä ja miksi näin uskot. Mun mielestä se voisi olla ihan hyvä, että jos sä tunnet jonkun helluntailaisen, niin hän todennäköisesti on sitä mieltä, että helluntailaisuus on ainoa oikea uskonto. Pistä hänet koville kohteliaasti keskustellen, mikäli hän on rationaalinen ihminen, niin pistä hänet perustelemaan, että miksi helluntailaisuus on jotain mainitsemisen arvoista, tai siis mikä liike karismaattisuuden sisällä, mihin hän sitten kuuluukaan, että löytyykö sille lopulta mitään rationaalista raamatullista perustetta, ja jos ja kun ei löydy, niin ehkä hän voisi sitten liukua siitä lahkolaisuudestaan ulos. Tämän tosiaan tämmöisen paremmuus- ja hierarkia-ajattelun ajattelen olevan ainut syy, minkä keksin sille, että miksi toi Laura tuossa aina mainitsee erikseen, että mihin liikkeeseen kukakin kuuluu. Eli hän ilmeisesti, en tiedä olikohan sitten itse vapaa seurakunnan jäsen vai minkä, mutta kuitenkin niin pointti on semmoinen, että tietynlaista kuppikuntaisuutta. Mutta joo, jatketaan. Ja se ei ollut sattumaa sekään, nimittäin että mä sain uskovat appivanhemmat. Ja kälyt, aivan ihanat kälyt, mun miehen pikkusiskot, uskovia vapaakirkollisia tyttöjä. Ja niin, se oli tärkeää ilmeisesti erikseen mainita sitten, että oli oikein vapaakirkollisia tyttöjä. Mutta hei, seuraavaksi hän puhuu asiasta, jossa haluaisin, että kiinnität huomiota ihmeparantumisaiheeseen. Ei nyt siis tiedetä, että mitä Laura Rantanen itse ajattelee parantumisista ihmeellisesti, mutta katsotaan toi hänen aihetta sivuava kommenttinsa seuraavaksi. Ja mä koin silloin sellaista valtavaa pelkoa monista asioista. Mä elin sellaisessa pelossa, että kun lapset oli syntynyt, niin mulla oli ihan hirveä sellainen taakka, kun mä sen ensimmäisen käsivarsille niin sain, että tässä tää nyt on, että apua, että mun pitäisi tää niinku kasvattaa, pitää elossa, ja niinku, että miten mä tähän ikinä yksin kykenen. Että niinku, totta kai mä olin puoliso, mutta että eihän mulla ole niin kuin lääkärin osaamista ja niin kuin se on ihan kamalaa. Hän siinä tosiaan niin kuin mietti tosiaan, että lasten terveenä ja hengissä pitäminen, niin siinä lääkärin taidoista olisi hyötyä. Ja se on ihan totta. Mutta kun yleensä karismaattisessa kristillisyydessä uskotaan niihin ihme parantumisiin, en tiedä miten tämä Laura niistä ajattelee, mutta just se, että sit oman lapsen kohdalla ihmiset jotenkin alitajuisesti se niin kuin realismi ja äidinvaisto ja isänvaisto, se ylittää yleensä sen valeuskonnon harhan ja kahleen siitä, että nyt pitäisi uskolla parantua. Eli onneksi meidän luojamme on luonut meihin niin vahvan semmoisen lasten, omien lasten hoivaamisen vietin, että se ylittää kaiken sen huuhaan ja indoktrinaation, millä saadaan ihmisille uskoteltua, että he itse aikuiset parantaisi sitten uskolla omia vaivojansa, niin semmoinen vain todella, todella harvinaisissa ääritapauksissa niin kuin yletetään sitten omiin lapsiin asti, että ymmärretään jotenkin, vaikkei sitä itselle myönnetä, että se uskonto on vaan semmoista epätotta aikuisten leikkiä, vähän semmoista larppaamista, ja todellisuudessa sairaudet sitten omilta rakkaimmilta niin parannutetaan lääkärissä. Mä muistan, kun mä niinku elin sellaisen pelon vallassa niinku aamusta iltaan ja illasta aamuun. Ja aina kun oli kipeitä, niin voi sitä valvomisen määrä, kun kuutsa kuume mittarilla kuumetta ja aivan paniikki päällä, että ne kuolee vähintään käsin, että mitä mä tälle teen tälle lapselle. Ja ihan normaalia siis toki oli ihan lasten sairastelu.
Ja siinä hän äsken sanoi sen, mikä on aika lailla parasta, mitä voimme vapaakristillisen ihmisen suusta kuulla. Semmoinen terveen järjen pilkahdus kaiken noiden lumeparannusmeininkien keskellä. Niin se, että hän sanoi siinä suoraan, että lasten sairastelu oli ihan normaalia. Eli iso hatun nosto tälle Lauralle siitä, että hän ei ruvennut tuossa sitten sanomaan esimerkiksi, että meidän täytyisi jollain uskollisella Kristuksen seuraajan auktoriteetillä niin häätää se sairaus julistamalla terveeksi itsemme tai kieltäytyä ottamasta sairaus vastaan tai mitä ikinä, vaan hän sanoi, että oli normaalia, että hänellä oli sitten lapset kipeänä joskus ja hän käytti tuolloin kuumemittaria eikä sibidibuuta. Kiitos. Ja sitten, no sitten visalot. Me tavattiin siellä perhekodissa ja Johanna sitten, me tutustuttiin ja sitten Johanna kutsui mua sen taivastutuksi iltaan. Ja sitten mä menin, koska mulla oli silloin jo sellainen jano, mä olin käynyt jo aikanaan siinä vanhan vapaakirkon sisällä kellarissa. No niin, sitten hänet taas, kuten karismaatikkoiden tapaan kuuluu, niin kutsuttiin tilaisuuteen. Mutta kerrottiinko siellä sanaa Kristuksesta vai valenäkyjä, jotka tulkittiin yliluonnolliseksi ja sitten sitä kautta oli jee kivaa. Katsotaanpa. Me sitten päätin olla rohkea ja mennä oikeastaan alttarille. Ja Riikka tuli, mä en tuntenut Riikkaa, moni tuntee. Riikka tuli ja alkoi rukoilemaan mun puolestani. Ja hän sanoi, että Jumala näkee sen piikkilanka-aidan, minkä sä oot virittänyt sun kodin ja lasten ympärille. Ja Jumala sanoo sulle nyt, että sä voit purkaa sen aidan ja hän pitää susta ja sun lapsista huolen. Ja mä ajattelin, että siis Jumalan on oltava ihan todellinen. Riikka ei tunne mua, se ei tiedä musta mitään. Se näkee mut ekaan kertaan ikinä. Miten se voi tietää? Ainoa selitys on se, että Jumala on oikeasti olemassa. Koska mitään muuta logiikkaa siihen ei ole. Mm-hmm. Ensinnäkin oli täysin turha ja aivan hyödytön tommonen, mitä voi niin miljoonalla tavalla näkyä tai profetiaa tulkita, että sen arvo on siis nolla. Se on samalla tasolla kuin kädestä ennustamisen, T-lehdistä ennustamisen kanssa, että kukakin voi nähdä siinä abstraktissa kyhäelmässä sitten, mitä vaan niin kuin haluaa. Ja toi paikkakuntahan, mistä tämä video on, on Kankaanpää. Niin Kankaanpää on siis pieni kaupunki, koko luokaltaan vähän Paimioa isompi vaan. Ja nyt kysyt siis mielessäsi, että minkäs kokoinen se Paimio sitten on, niin nimenomaan se on se pointti. Sä et edes tiedä, minkä kokoinen Paimio on, kun se on joku randomi tuppukylä tuolla jossain hevon kuusessa. Niin samanlainen on Kankaanpää. Ja siellä varmaan ihmiset voi kyllä niin kuin tuntea toisiaan silleen niin kuin puolituttujen kautta muutenkin, että on joku aavistus, että mitä ongelmia kenelläkin on. Ja vaikka näin hienon profetian kertoja ei olisi mitenkään tiennyt tämän ihmisen tilanteesta etukäteen, niin ei se hänen profetiansa kyllä profetiaa ollut silti, että moni tulkintoista huuhaata. Mutta siellä sitten tosiaan hengellisessä tilaisuudessa niin hän sai kuulla ihan huuhaata ja sen takia päätteli, että Jumala on olemassa. Niin tiedättekö, kun aina puhutaan, että ihmisillä on epäilyksiä, niin kuin, että onkohan Jumala olemassa ja niin edespäin ja niin edespäin, niin mä väitän, että semmoinen johtuu pitkälti siitä, että ihmisten usko on alkanut siitä, että heille kerrotaan jotain yliluonnollisena esitettyä inhimillistä huuhaata, niin silloin on ihan normaalia, että usko on täynnä epäilyksiä, jos se perustuu ihmisten kertomaan huijaukseen. Eli se on aika kaukana kristillisestä uskosta, niin ihmekään kun se sitten vähän rakoilee ja pärisee siinä elämän mittaan. Ja hyvä niin, toivottavasti semmoinen ei mihinkä perustuva usko kaatuu ja tilalle tulee normaali kristillinen usko. Joka ei siis synny siitä, että kuulisit jonkun yliluonnollisten pirjojen kertomia näkyjä jossain taivastutuksi illassa, vaan no, mistä kristillinen usko ihmiseen tulee? Poimitaan tähän nyt kolme roomalaiskirjeen kohtaa, jossa tätä asiaa kuvaillaan. 1.
usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. 2. Usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. 3. Usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Siinä oli 3 hyvää kohtaa, jossa on yhteistä se, että usko tulee kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja sitä Kristuksen sanaa tarvitsisi niissä hengellisissä tilanteissa julistaa, eikä ole profeettojen itse keksimiä näkyjä. Muuten sitä ei voi kukaan kuulla. Ja silloin mä tajusin, että tämä on se, mitä mä oon niinku kaivannut ja tämä on se, mitä mä tarvitsen. Ja ei ne pelot tietenkään niinku siinä hetkessä jäänyt siihen. Niin kuin Anukin sanoi, että oli katkeruutta, oli syyllisyyttä, mitkä aina välillä nostaa päätään. Se oli semmoinen vuosien prosessi. Visala Johanna aina viisaasti mulle sanoi, että kuule Laura, että joka kerta kun se pelko tulee ja sä luovutat sen taas Jumalalle, joka kerta sä teet sen niin kuin aina täydellisemmin ja paremmin. Ja yhtäkkiä sä huomaat, että ne ei enää niin kuin tulekaan niin suurina vyöryinä. Ja niin siinä on käynyt. Eli jos hän olisi kuullut sitä Kristuksen sanaa julistettava, niin hän olisi voinut tajuta, että Kristus on iankaikkinen Jumala, joka on kuollut meidän syntiemme puolesta ja noussut 3. päivänä kuolleista ja lahjoittanut meille henkensä. Sitä kautta ollaan saatu sitten tulla hänen lapsikseen. Mutta ei, hän sen sijaan kuuli jonkun ihme ympäripyöreän lässyllä näyn ja ymmärsi, että tämä on jotain sellaista, mitä hän sitten haluaa ja tarvitsee. Niin, no, onhan meillä uskonnonvapaus, että jos sun uskonto on sitten ympäripyöreiden lässyllä näkyjen haluamista ja tarvitsemista, niin sen kus vaan. Mutta kristinuskona en kyllä lähtisi tuommoista konseptia sitten välttämättä markkinoimaan, että se on just vähän semmoinen tosiaan ihme jotenkin semmoinen, niin tavallaan, että jos ihmisten pitäisi keksiä sellainen Jumala, joka miellyttää juuri itseä, niin tuommoinenhan se sitten just olisi, että antaa kaikkia näkyjä ja sitten on kaikkea ympäripyöreitä kivaa, niin mutta kun Jumala, niin kuin, vähän niin kuin tiedättekö, uskonnon pointti on se, että Jumala on oikeasti olemassa, eikä häntä niin kuin kuulu keksiä itse. Ja niin, no, lue joskus Raamattu läpi vähintään sen yhden kerran ja tutustu, että millainen se Jumala siellä sitten oikeasti on. Ja onkohan semmoinen, mitä me halutaan ja tarvitaan? Mä kehtaan väittää, että ei ole. Jumala ei ole semmoinen, mitä me ihmiset halutaan. Me pahat syntiset ihmiset halutaan, että Jumala hyväksyisi meidät pahat syntiset ihmiset, jotta me saataisiin pahoina ihmisinä syntiä jatkaa, mutta Jumala on erilainen kuin me halutaan, täysin päinvastainen. Jumala on pyhä ja vanhurskas ja sanoo, että synnille stoppi, ja sitten me sanotaan, että ei käy, me jatketaan, ja sitten Jumala tuomitsee meidät kadotukseen. Siitä on niin kuin siinä oikeassa olemassa olevassa Jumalassa kysymys. Hän on sellainen Jumala, jota me ei haluttaisi. Ja sitten tosiaan armahtaa meistä osan meidän haluamme kysymättä ja ottaa meidät omakseen. Ja sitten me ymmärretään, että tämähän on itse asiassa ihan hyvä juttu, että saatiin ansaitsematon armo. Ja nyt kun mä mietin vaikka tätä korona-aikaa. Jos mulla ei olisi niin vahva usko, mitä mulla on, niin mä olisin ihan siellä kotona varmaan sellaisessa pussissa, mutta mä en ole. Voi pelata yhtään. Jos Herra mut ottaa, niin hän ottaa. Mä tukehdun sitä vaikka makkaran palaan. Jos mä en kuole koronaan, niin se mun päiväni on laskettu. Herra tietää ne. Enkä mä voi niitä pelkäämällä tai kotona kökkimällä yhtään enempää saada niitä elonpäiviä. Tämä on vähän ylianalysointia. Eikä ihan vähän, hyvin paljonkin itse asiassa, mutta tavallaan niin kuin semmoinen ihminen yleensä kiistää asioita vahvasti, joka huijaa. Voi olla siis, että tässä tosiaan Laura nyt oikeasti on hyvinkin varma siitä, että Jumalan käsissä hänen elämänsä on, mutta jotenkin en mä tiedä, ehkä mä oon vaan liikaa katsonut näitä YouTube-videoita ja analysoinut niitä, mutta melkein voisin väittää, tiettikö, että semmoinen ihminen, joka sanoo, että ei, minulla ei ole todellakaan, ei missään nimessä alkoholiongelmaa, ei ole, ei, niin semmoisella ihmisellä on alkoholiongelma.
Ja niin kuin jos joku ihminen sanoo, että minullahan ei mitään velkakierrättä ole, ei missään nimessä, minä en mitään pikavippejä koskaan ottanut, niin hän on ulosotossa. Ja semmoinen ihminen, joka sitten sanoo, että minä en kuolemaa pelkää hetkeäkään, että Herra laskee minun elämäni päivät ja kuulkaas koronat ja muut, niin ei pelota, että kyllä Herra päättää, että sitten vaikka makkaranpalaan tukehdun, että niin edespäin. Niin vähän semmoinen olo, että onko hän kuitenkin tuosta asiasta lopulta sitten epävarma, kun sitä noin vahvasti kieltää, mutta siis ei välttämättä ole. Voi olla, että tämä on melkoista ylianalysointia, joten eteenpäin. Ja Jumala on tehnyt mun elämässä valtavia ihmeitä. Siis mulla olisi vaikka kuinka paljon todistuksia, mitä on tapahtunut vuosien varrella. Ja mitkä on niin kuin puhutellut mun miestänikin, joka ei ole tehnyt uskaratkaisua, mutta että esimerkiksi yksi tämmöinen lyhyt, me oltiin Vantaalla käymässä allergialääkärillä, me tultiin sieltä kotiin, oli semmoinen syksy. Ja mä sanoin sitten ennen 30 ABC, että mulla on semmoinen tunne, että on hirvi tulossa. Että voisitko sä ajaa tankkaamaan ja rukoillaan siinä hetki siinä autossa. No hän katsoi mua sillä, että tätä on niin tätä, että lähden Lauran kanssa johonkin ja olen jossain bensa-asemalla niin rukouksessa. Että ihan oikeasti. Mä sitä luotan nyt vaan, että sä ajat sinne tankkaat ja sitten rukoillaan. No me tehtiin niin ja sitten me lähdettiin siitä Häijältä kohti. Aivan juuri oli tapahtunut hirvikolari. Tulee ambulansseja vastaan, on iso semmoinen Toyota Land Cruiser siinä lytyssä ja hirvi siellä maassa. Tuomas kattoo mua. Mä näin, että se oli aivan hiljaa. Sitten se sanoi, hänen täytyy nyt kysyä, että onko hän naimisessa joku median kanssa. Mä sitä et kulta ollenkaan, että ihan uskovan rouvan on saanut, että ei ole mediolainkaan. Tällaisia ihmeitä on niin kuin tapahtunut näiden 12,5 vuoden aikana ihan jatkuvasti. Että Jumala on antanut mulle tuomokin niin kuin kulkee tähän ja täällä on niin valtavasti mulla ystäviä täällä seurakunnassa. Ja sitten kun Jumala on siirtänyt täältä pois muualle ystäviä, niin Jumala on sanonut mulle, että hän antaa uusia tilalle. Että no siis ensinnäkin toi koko hirvikolaristoori on ongelmallinen, jos hän kuuluu semmoiseen liikkeeseen, missä uskotaan ihmeparantumisiin. Hän oli siis, oliko sen tulossa vai menossa, mutta lääkärireissulla oli siis sillä hetkellä. Se on ongelmallista, jos opetetaan, että Jeesus haluaisi parantaa ja sitten mennään kuitenkin lääkäriin. No en tiedä, mitä Laura näistä parannusjutuista meinaa. Niitähän ei tässä tarkemmin käsitellyt, mutta mitäs toi hirvikolarimedion työ sitten käytännössä, nämä tarinat voi olla oikeasti ihan kokonaan valetta. Semmoinen vaihtoehto on olemassa. Se ainut syy, miksi se nyt on tärkeää sanoa tässä äänen, on se, että helluntailaisille mielenlaadulle kuuluu se, että ei uskalleta ajatellakaan noin, saati sitten sanoa noin. Joten voi olla mahdollista, että tässä videolla ihan pokkana suoraan tietoisesti Laura Rantanen valehtelee sinulle, hyvä kuulija. Se on mahdollista, ihan oikeasti. Se voi olla kokonaan valetta tämä tarina. Mutta todennäköisemmin se on muuten vaan ongelmallista. Esimerkiksi se voi olla liioiteltua. Hän saattaa olla tosiaan niin kuin sanonut siinä, että on semmoinen olo, että nyt jotenkin täytyisi mennä rukoilemaan bensa-asemalle. Niin kuin, että voi olla, että konkreettisesti ei ole niin kuin saanut silloin tietää, että nyt hirvikolari pelossa mennään tai muuta. Tai voi olla, että siinä on hän sitten myös käynyt vaikka paskalla siellä ABC:llä. Siellä on mennään siis aika paha ruoka, ei kannata käydä siellä muuta kuin vessassa. Mutta meinaan, että tämmöisiä yksityiskohtia voi olla, mitä jää sitten tarinasta kertomatta. Tai sitten se, että bensa oli tosiaan loppumassa, että sinne olisi sitten menty muutenkin. Ja vaikka tämmöisiä niin kuin tarinasta pudotettuja yksityiskohtia tai siihen lisättyjä ei olisi tässä meillä ongelmana, niin se nyt sitten kuitenkin, että sellaisissa karismaattisissa liikkeissä, missä tämän tyyppistä touhua suositaan, että niin kuin tämmöisiä hetken mielijohteista tulleita ajatuksia yliluonnollistetaan, niin semmoisissa liikkeissä ihmisillä on tapana tehdä sitä paljon. Eli se, että voi olla, että hän tiettäkö maanantaina pelkäs mäyräkolaria ja ajoi samalle apsille, tiistaina peurakolaria ja ajoi samalle apsille, keskiviikkona sitten jotain ihan muuta kolaria ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja
Tämä siis teoriassa sitä on saattanut käydä 2 kertaa tai 100 kertaa ja vain kerralla se pelko on sitten osunut oikeaan. Että tavallaan tämän tyyppinen uskonnon harjoittaminen varmasti sitoo ihmistä hyvin laajasti siinä mielessä, että hän alkaa sitten niin kuin kaikenlaisia tuommoisia mieleen juolahtavia asioita pitää yliluonnollisena ilmoituksena ja sitten jos se mieleen juolahtanut asia ei toteudukaan, niin sitten se vaivihkaa unohdetaan. Tämä on vähän semmoinen, mikä olisi ehkä mun mielenlaatua hyvin kuvastaisi niiltä ajoilta, kun itse hellarina olin. Eli jos hän on 200 kertaa jostain syystä autoilun pysäyttänyt ja se on kerralla sitten oikeasti realisoitunut se uhkakuva, eli hirvi on jonkun lasiin plätkähtänyt, niin silloin valitettavasti kyseessä ei ole profetia, vaan arpominen. Ihan puhdas sattuma. Ja lisäksi kuinka sairasta se on, että hänen miehensä siihen reagoi sitten, että onko sä joku medio? Eli no, hänhän todella on medio. Siis emme siitä päästä yli eikä ympäri, että ihan järkevä reaktio siis hänen mieheltään, että ihan niin kuin median käytöstähän toi on, mutta siis se, että kun Laura tässä nyt itse kertoo tämän Jumalan aikaansaamana ihmeenä, niin se oli kuitenkin huuhaata sen miehenkin mielestä niin ilmiselvästi, että hänelle ei tullut niin kuin, tiedättekö, mieleen sille miehelle, että nytpä sitten pysäytän heti tienreunaan ja alan niin kuin kauhusta täristen rukoilla Jumalaa, pyhää kaikkivaltiasta, joka on tämän tiedon suuressa kauhistuttavuudessaan heikolle syntiselle ihmiselle antanut. Ei niin, vaan hän kysyi vaimoltaan, että onko se joku medio, niin se nyt kertoo sitten paljonkin tämän ihmeen alkuperästä, eli siitä, että se on jotain muuta kuin yleensäkään ihme. Ja mulla on niin kuin lemppari raamatun kohtia, yksi on tällainen Jeremia 29:11, mikä on varmaan kaikille tosi tuttu, mutta tämä puhutteli mua Riikka, tämän silloin mulle sanoi, kun Riikka mun puolesta rukoili. Sillä minä tunnen ajatuksen, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Tämä on hirveän lohdullinen kohta. Tuossa Laura Rantanen tekee rikoksen eli synnin. Eli käyttää selkeästi raamattua väärin, siis niin kuin melkeinpä voisi väittää, että käyttää tietoisesti väärin sitten tätä, koska tuommoinen jae kyllä raamatusta löytyy, mutta se on niin kuin ilmiselvästi joillekin ihan muulle tarkoitettu kuin joillekin Lauroille ja Niiloille. Jeremian toi lukuhan alkaa näin, että nämä ovat sen kirjeen sanat, jonka profeetta Jeremia lähetti Jerusalemista pakkosiirtolaisten vanhimmille. Mikä heitä vielä oli jäljellä? Papeille ja profeetoille sekä kaikille kansalle, jotka Nebukadnessar oli siirtänyt Jerusalemista pois Baabeliin. Sitaatti loppuu. Elikkä toi nyt lukitsee sen tulkintamahdollisuuden mun mielestä sellaiseksi, että se koskee sitä tiettyä historiallista tilannetta, mikä tuossa Jeremian 29. luvussa tarkkaan kuvataan ja on vaan niille, sen ajan ihmisille, se jae. Koska siinähän niin kuin vielä konkreettisesti toi, kun hän luki jakeen 11, niin jakees 10 sanotaan, tämä luen ne 10 ja 11 putkeen, niin ymmärrätte, että sitä ei saa Lauroihin ja Niiloihin mennä tulkitsemaan. Sillä näin sanoo Herra. Vasta kun ne 70 Baabelin vuotta ovat täyttyneet, minä katson teidän puolenne ja panen täytäntöön teitä kohtaan hyvän lupaukseni ja palautan teidät tähän paikkaan. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Sitaatti päättyy. Pitäisi olla maailman ilmiselvin asia, että toi on muinaisille israelilaisille tarkoitettu lupaus tiettyyn tilanteeseen. Heillekin ei edes yleisesti aina. Niin, se ei koske meitä. Vaikka kuin vääntelisi ja kääntelisi, niin se lupaus ei koske meitä, mutta koska siitä tulee hyvä mieli, niin sen saa asiayhteydestä välittämättä sitten vapaiden suuntien seurakunnassa sanoa. Ja niin kuin Anukin sanoi, että olisi tosi paljon kaikkea, mitä voi sitten myöhemmin
pyydetään niin todistaa, mutta tämä Leokin puhui täällä perjantaina nyt, kun oli kokous, oli muuten valtava tilaisuus, kiitos Herralle, niin Leo puhui siitä niistä neitsyöistä, joista viidellä ei ollut lampuissa öljyä ja viidellä oli, ja se on puhutellut mua koko syksyn, että onko mun tilivälit Jumalaan lyhyet, olenko mä todella matkalla taivaaseen, kun se kutsu tulee, mutta että onko mulla, mulla on ihan ollut koko ajan just nämä, että onko mulla niinku öljyä lampussa ja olenko mä niinku oikeasti matkalla taivaasta. Mä haluan tietää sen, koska mun loppuni voi olla tämän kokouksen jälkeen. Se voi olla kolari tossa, huono, tossa 60 alueen kirkon suoralla rekka, joka tulee mun eteeni. Et mä en tiedä sitä. Ja äskeinen oli siis helvetillä pelottelua. Toisin sanoen, että niin kun pelastuttaanko nyt vai ei. Tavallaan siis sen tyyppinen, että no ensinnäkin siis kristinuskon mukaan Jumalaa pitää pelätä, eikä helvettiä. Jos ihmisellä olisi vakaa ja normaali, lahkoton kristillinen maailmankuva, niin hän saattaisi esimerkiksi ymmärtää, että hän ansaitsisi sen helvetin, että hän niin kuin luonnostaan on semmoinen ihminen, joka tuomiolle joutuu, jos lähtö tulee, niin sanotusti. Mutta miksi hän pelkäisi sitä? Roomalaiskirjan mukaan ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa, Jeesuksessa ovat. Niin miksi täytyy sitten ihmetellä, että kuinka käy, jos kuolee? Koko kristinuskon pääsanoma on se syntien anteeksi anto. Se tarkoittaa sitä, että sinä saat, hyvä ihminen, ne synnit anteeksi. Eli jos kuolet, niin sinä menet taivaaseen, et helvettiin. Se on se kristinuskon ydinsanoma. Niin tavallaan se, että pelotellaan ja pelotellaan sillä helvettiin joutumisella, niin tietynlaiset kristilliset piirit vaatii pysyäkseen pystyssä. Niin vaatii sen, että ihminen pelkää sitä kadotukseen joutumista. Eli koska se sanoma, mitä siellä kerrotaan, on niin ontto. Tässäkin uskontulotodistuksessa ei kerrottu uskon tulosta todellisuudessa. Mä en tiedä, onko tuo ihminen uskossa vai ei, mutta hän ei kertonut tässä uskon tulotodistuksessa, että hän olisi uskoon ainakaan tullut. Niin se on vaan semmoista hyvän mielen ilmapiirin ryhmätoimintaa, niin se pidetään niin kuin tavallaan vaan tuommoisella pelottelulla kasassa, että liity meihin, niin on ihanaa, kivaa, hyvä mieli, ja tee jotain virheitä, mitkä on vähän, että kukaan ei oikein tiedä edes, mitä ne on, mutta teoriassa on olemassa tämmöinen vaihtoehto, että nyt kuolet ja joudut helvettiin, niin oopas täällä hyvä mielen ilmapiirissä sitten, niin oot siltä sitten turvassa ja psyykkä itse uskomaan kaiken maailman ihmeisiin, niin sitten siitä mukaan näkyy, että sun usko sitten on vahva ja niin edespäin, niin vahva usko se nyt ainakin pelastuu. Se on huuhaata. Uskon pitää kohdistua Jumalaan, eikä ihmeisiin. Nimittäin karismaattisiin ihmeisiin uskominen on, se vaatii vahvaa uskoa, koska täytyy uskoa joku epätosiasia todeksi, joku olemassa olematon asia olevaksi. Mutta kristinusko Jumalaan on paljon helpompi uskoa. Hän antaa sen uskon ensinnäkin itse meille, joten se on jumalallista alkuperäisen usko. Eli sitten vielä sillä Jumalan antamalla uskolla meidän täytyy joku olemassa oleva ja todellinen asia uskoa olemassa olevaksi ja todelliseksi, niin se ei ole niin kova kamppailua kuin karismaattinen kristillisyys. Eli jos tosiaan niin pelotellaan helvetillä, niin se on mun mielestä kyseenalaista. Ja toisaalta semmoista, että ihmisen sietäisi ymmärtää sinne helvettiin ansaitsevansa joutua, että sikälikin se pelko on sitten hölmöä, että mitä jos saan todella sen, minkä ansaitsen, niin se on oikeudenmukaista. Siitä pitäisi olla iloinen, jos on matkalla helvettiin, että saan mitä ansaitsen. Ja vielä iloisempi sitten siitä, jos Kristuksen lunastamana saa jotain muuta kuin ansaitsee. Jos sen sun ansios mukaan saikin Jeesus, hän kuoli, kun sun pitäisi kuolla. No joo, mitäs mun piti sanoa vielä tosta. Olisikohan se sitten pikkuhiljaa videopaketissa. Hei, jos haluat jatkaa ihmisten pelottelemista helvetillä, niin etsi semmoinen kohta, missä joku tyylin Paavali on niin kuin kauhuissaan ja epävarmana siitä,
siitä, että pelastuuko hän nyt sitten vai ei. Jotain semmoiseen käytettyjäkin kohtia kyllä mun mielestä Raamatus on, millä helluntaiseurakunnassa on pelotettu ihmisiä helvetillä, että, tai niin kuin semmoisella epävarmuudella, että voit pelastua tai olla pelastumatta, niin kopipasteen mulle niitä tuonne kommenttikenttään ja kerro oma mielipiteesi asiasta, niin perehdyn siihen, mutta tällä hetkellä on jotenkin niin kuin kääntymässä siihen näkökulmaan enemmän ja enemmän, että paitsi että pelastusta ei voi saavuttaa eikä menettää, niin myöskin tuommoinen helvetillä pelottelu on sitten tietynlaista semmoista lahkodynamiikkaa, niin olen tässä asiassa jotenkin kiinnostunut kyllä kuulemaan myös muiden näkökulmia. Ja jos tätä nyt päätyy Laura itse katsomaan, niin suosittelisin, että lukisit Raamatun kokonaan asiat asiayhteydessä ja tutkisit, miten se sanoma siellä eroaa siitä, mitä olet tähän asti saanut hengellisissä yhteisöissä kuulla. Se on moro tältä kertaa.